Hallitus kielsi laulamisen ja tanssimisen ravintolassa. No, heti teki mieli mennä ravintolaan laulamaan ja tanssimaan. Vaikka en osaa tanssia ja lauluin viimeksi kansakoulun laulukokeissa. Vaan mun on niin tylsä olla jumissa kotona. Ja tylsä on tylsä, vaikka voissa paistais, kuten vaimolla on tapana sanoa. Hepe, hepe, eiskö muistaa väärin? Sushi on sushia, vaikka voissa paistaisi. Niin minulla on tapana sanoa. Alli ja Esko Porista. Ai, Eskolla on tylsä. Minulla on paljon tylsempää. Minulle tylsä on tylsää, vaikka vatkattuun munaan kastaisi, korppujauhoissaan kierittelisi ja sitten voissa paistaisi. Tylsää. Nimimerkki Tyhjyvä Helsingistä. Ei kuulosta järin tylsältä. Minun tylsäni on tylsää, vaikka vatkattuun munaan kastaisi, korppujauhoissa kierittelisi, voissa paistaisi ja sitten Gordon Ramsille kaviaarin ja samppanjan kerran kynttilävalossa tarjoaisi. Miehen nahmiessa kaiken ja nuolessa vielä lautasenkin, samalla kun Linda Lampenius soittaisi ihanasti taustalla Stradivarius-viulua. Kuulitteko? Kun korona-aikaan ei ole live-yleisöä, minulla on kirjahyllyssä uploadikone. Nimimerkki Uolevi Vantaalta. Uolevi, Tyhjymä ja Esko, älkää aina valittako. Tuo on vain koronaväsymystä. Nyt teillä on tylsää, mutta juhannuksena teillä on enää tylsähköä. Siis sellaisen katajaisen voi veitsen kaltaista tylsähköä. Ei kun, siis minun piti sanoa, että ei saa laskea leikkiä vakavalla asialla. Raija Oulusta. Minun tylsäni on tylsää, vaikka kuningatar Elisabeth aateloisi sen Sir mielenkiintoiseksi kopauttamalla sitä tylsällä miekalla olkapäähän ja kiinnittämällä sen tylsään rintaan valtavan jalokivikoristeisen mitalin. Nimimerkki Hölöbä Helsingistä. Minun tylsäni on niin tylsää, että vaikka ilmoittaisin sen Guinnessin ennätysten kirjaan maailman tylsimpänä tylsyytenä ja kirjan ilmestyttyä kastaisin opuksen vatkattuun munaan, kierittelisin korppujauhoissa ja paistaisin...